Ne naiset. Aina myöhässä. Tyypillistä miehistä rooliajattelua. Vilkäses kelloon. Tultiin muutama minuutti liian aikaisin. Joo. Sä et tunne Pirkkoa. Jäntti tyttö ja pysyy sovitussa ajassa. Onks niin? Ja tuolla ne muuten tulee. Kato joo. Jänttisti sekunnilleen. Tässä on Jopi ja Pirkko. Muuthan sä tunnet. Joo. Terve. Hyvää päivää. Ai päivää. Tulit hakemaan uutta autoa, Anne? Joo, kyllä. Tässä se on. Eihän. Oi, mut hei, tää on oikein kiva väri. Nasta juttu. Minä laittamaan paperit kuntoon. Kiitos. Taitaa olla sama maku, mitä autoihin tulee. Mulla on jo toinen sama merkkinen. Mulla on jo Kiva kolmas. On, tää on hurjan näköinen. Ai joo, mäkin oon tulossa kolmattani vaihtamaan. Ahaa. Mikäs vika tuossa vanhassa oli? Tossa. Ei se mitään vikaa. Pelaako uusi? Hyvän näköinen. Joo, niin, mutta kato, tää on ensinnäkin, tää on terhakkaampi. Ja sitten tää on paljon tilavampi. Kato nyt keikoilla, niin mulla on aina kamalasti kamaa mukana. Ja tonne takapenkille, niin sinä saa vaikka rummut mahtuu. Joo. Pirkko on Pirkko, näet sä. Joo, hyvä. No niin, otetaan paperit kuntoon. Älä vie kauaa. Ai juu, kuulkaa, tää voi kestää vähän aikaa. Menkää te sillä aikaa vaikka kahvioon. Ei, kuule, kyllä mä luulen, että me lähdetään Joppin kanssa etukäteen. Että saadaan vene vesille ja sauna lämpimäksi. Okei. Hei, mutta tuleeko tytöt mun autossani? No sehän on selvää, jos kerran päästään neitsyt matkalle. No hei siihen asti. Mennään Joppiin. Joo, no hei. No hei sit tytöt, ajakaapas varovasti. Paraskin puhumaan varovaisuudesta, koittakaa itse pysyä alle 150. Päivää. Ja paljonko lupasimmekaan autostanne? Tästä vanhasta vaunusta. Jaa, miten se nyt oli? Kuka, ettekö te luvannut niinku 12 000? 11, näinhän se oli. Hyvä hinta sekin vanhasta vaunustanne. 11. 11. No, hyvä on. Okei, sovitaan. Sovitaan 11 000. Minkäköhän takia Pirkko ton värin valitsi? En tiedä. Se on aika kivan näköinen. Tuossa on valkoinen. Se on kiva nähdä. Tuo pakettiauto on makeinen. Hei, miksi et valinnut tuota punasta? Punasta? Niin, kato nyt, miten makea väri. Jaa. Punainen. Ai, oiskohan mun sittenkin pitää. Mut kaikki sun vaatteet sopii just tohon keltaiseen. Niin, mutta jos mä ottaisin tän punaisen, niin silloin mä saisin hyvä syy ostaa kaikki uudet vaatteet. Älä höpsi. Keltainen kärry on ilman muuta paljon makeempi. Lopettakaa jo toi lörpöttely. Siksi toiseksi meidän täytyy lähteä, ettei pojat joudu turhaan odottamaan. Ja uudella autolla on kuitenkin ajettava hissukseen. No onhan nää tehtaalla sisään ajettu. Mut sieltä ja sittenkin kohdella hellävarojen ensimmäisellä 1000 kilometreillä. Noin vähän niinku uutta kaveria. Appelsiinipala. Ai kiitos. No mitä toi Jopi muuten oikein puuhaa? Se on tienrakennussuunnittelija. On muuten menevä kaveri. Joutuu ajamaan autolla valtavasti ympäri vuoden. On autohullu. Mukavan tuntuinen kaveri. Miten niin ahaa? No ahaa, muuten vaan. On se mukava kaveri.
Tollanen hiimani vain. Naisrooli ajattelija, sä tiedät. Sopii varoa. Ehtii se vielä oppia. Ei varmaan autossa jotain vikaa. Ajetaan sivuun. Päivää. Päivä. Täällä ei ole yhtään miestä mukana. Ei miten niin? No, mä olisin tarvinnut vähän apua, kun rengas meni ja ei ole tonkkia ollenkaan, eikä semmoista veiviä, on vaan tällaisia. Eihän sitikkaa veiviä tarvita. Ei, kun siinä on semmonen, mikä se on semmonen? Ilmanestejousitus. Niin. Hei, kyllä me tytöt autetaan. Ai, tekö? Kyllä. Sehän nousi. Nyt kun se nousi, niin voi varata riittää. Okei, nyt se on valmis, laitetaan renkään. Joo, kiitoksia vaan. Kiitos. Kyllä mä nyt siis seuraavalla kerralla osaan. Joo, kiitos tytöstä. Kiitos. Hei, tuossa on Jopin auto. Hei, tuolla Jopi tulee. Jopi, hei! Onko kaikki nyt? No hei! Kiva kun... Olis kiva matka. Oli kuuma. Onneksi autossa hyvät lehti. Nasta mökki tuo Pekka. Ai juku. Makee vene. Kulkeekin kuin nuoli. Miss Pekka? Ahaa, nyt kysytään Pekkaa matkalla juteltu muuta kuin Jopista. Pekka lämmittää saunaa. No joutukaa veneeseen. Kantaaks tää vene meitä kaikki? Kantaa vai? Sehän rekisteröity 5. Vaikka jos sä oot mukana paksukaan, niin se voi olla vauhtiputkalla 15. Mä voin pitää kiinni. Ai, kun ihana. No mites tää tämmönen tämän käytiin? Maailman helpoin juttu. Kas näin. Yksi kiinni sormi. Painat pienestä nappista. No helppoa se on. Heitä irti. Lämpimänä jo. Kalja. Ja kalja on riittävä. Kylmää. Pääsette uimaan ja saunoon ja vähän kaljaa. Kiva. Hei. Se on hauskaa. Matkalla lähtö. Terve. Hauska nähdä. Niin, eikö aloiteta? Joo, aloitetaan. Kuka ottaa kaljaa? Sieltä. Issyä. Kaljaa. No niin.
Puhuttakaa sitten kova ääni, niin mä laitan kiertää täältä. Ai Pekka, kyllä tämä oikein muista niin ihan tomaa. Aivan. Joo, ota toma. Hyvä. Vähän juustoa. Tää on isompi. Näetätkö siitä? Joo. Eikö se tule mennä kyllä uimaan? Joo, mennään vaan. Oliko Pirkko kun lähti? Joo. Kyllä se taisi lähteä. Meni se näin aikaisin? Eihän kello vasta kuin 3. Se sanoi, että se menee kultansa luo. Kultansa? Jotain sellaista se sanoo, kun se puki tässä. Kukahan sellainen kulta olisi? Missä Heivatissa? Jaa. Taitaa se odottaa tuolla vastapuolen rannassa. Mitä sä täällä teet? Tähän aikaan aamusta. Et sä nyt näe? Mä pesen autooni. Tämäksi on se sun kultas? Joo. Ai joo, mut nythän teitä onkin 2. Hei, mä voisin pestä teidät molemmat. Hei, älä nyt viitsi. Sä voisit mieluummin pestä ton mun auton tossa. Ja enkä pese. Kuule hei, mitenkäs se olikaan sen rooliajattelun kanssa? Okei. Kumpikin pese oman auton. Anna mulle vähän.